Industrial management is easily associated with money only, but I really want to inspire the students to think deeper and find ways how to produce economic value while also making the world better in terms of human well-being and environmental sustainability. Fordi, koska tämä työnteko oli niin paljon kannattavampaa kuin aikaisemmat työntekotavat, niin se pystyi maksamaan tupla- tai nelinkertaisen palkan muihin työpaikkoihin verrattuna. Mutta siitä huolimatta siellä työntekijöiden vaihtuvuus oli paljon isompaa kuin missään muualla. Tuleeko ajatuksia minkä takia? Just näin. Täydellinen vastaus. Eli silloin kun se johtaminen on hyvä, niin ei tarvitse tuollaista erillistä työhyvinvointilaastaria, vaan ihmiset voi hyvin siinä töissä. Mutta suurin osa yrityksistä tänäkin päivänä tekee sitä, että ihmiset kärsii töissä, sitten ne lähetetään jonnekin kuntoutukseen ja sitten kun ne on saatu takaisin kuntoon, ne tulee taas hakattavaksi töihin. Mutta sitten kun te tulevaisuudessa johdatte, te luotte sellaisia työpaikkoja, missä ihmiset aidosti kukoistaa ja voi hyvin. Ja se ei ole pelkkä ikään kuin moraalinen valinta, vaan myös tuottavuuden kannalta paras vaihtoehto. Liukuhihnassa se suuri innovaatio oli se, että sen työ voi pilkkoa tosi moneen pieneen palaan. Et nyt me ollaan ehkä tekoälymielessä tässä vaiheessa, että meillä on ihmisiä ja sitten niille annetaan niitä työkaluja, mutta mikä on sitten tekoälyajassa tämä liukuhihna, mikä moninkertaistaa sen tuottavuuden, niin me ei tiedetä sitä, mutta seuraavan 10 vuoden aikana te luotte tai työskentelette sellaisissa yrityksissä, mitkä keksii sen ratkaisun. Villapaidan kanssa. Ilmantaistelu. Yes. Jo tuolla niin 70 vuotta sitten tällainen tutalähtöinen johtaminen mietti sitä kokonaisuutta, että miten tämä tehdas toimii, miten siellä tuotetaan tehokkaasti ja miten minimoidaan se vahinko, mikä ympäristölle tehdään samalla. Ja sitten mitä ikinä tuotetta tai palveluita itse olette kehittämässä, niin tässäkin teidän täytyy ajatella monta askelta eteenpäin. Ja tällainen tuotantotalousjohtamisena tällä projektinhallinta on tärkeä osa sitä kokonaisuuden luontia. Tuli ilmoitus, että metron myöhästyy noin vuodella, mutta se johtui siitä, että niiden kantit ei ollut kunnossa, koska ne oli tehnyt nämä kaikki palikat, mutta ne oli unohtanut tarkistaa, että ne palikat sopii yhteen. Vaikka nämä teemat tuntuu ikään kuin abstrakteilta, niin viime kädessä ne voidaan jokainen mitata ja kvantifioida ja sitten sitä kautta voidaan optimoida sitä kokonaisuutta. Kuulostan ihan sellaiselta nipotteelta, mutta toivon innostuneesti, että te niin kuin johdatte yrityksiä tavalla, joka tuottaa arvoa ja hyvinvointia yhteiskuntaan. Tsemppiä tähän kurssiin ja näin edelleen. Kiitos.